Siis vaikuttaa siltä. Mut mä en oo varma. Vai meinaaks se... Mä ajattelin, että tarkoittaako se niinku kolmella A:lla, että pitää olla kolme A:ta. Että tyylin tos on kaks. Ja tässä Seanissa olisi niinku yks. Kun tässä olisi ollut taas niinku kaks. Eikö et? Vittu, mä oon idiot, tos on kolme. Terve! Ah niin, olihan se jo tiedossa, että saan infektoitunut. Voi vaan kuvitella tonkin taas VR:nä. Haluisitko sä muun muassa kuolla? Au. Ei kun kuolla. Vittu saatana. Osaan mä tätä pelata. Mä pystyn jättää ton tänne ja ton mukaan varmuuden vuoksi. Siis jumaliste, noin viholliset on isoja. Mitään. Ei. Sitten kun mä en tiedä, onko tää pistooli tehottomampi, jos mä vaan niinku klikkaalen tästä, vai pitääkö mun niinku tähdätä, että onko tää silloin tehokkaampi. Mä en tykkää teistä. Te ootte ihan vitun rumia. Äistä vittu! Älä nyt väitä, että sä et osaa avata ovea. Mitä vittua se teki? Mihin vittuun se meni? What the fuck? Ei tehdä noin. Miks tän saa auki, jos siellä ei oo mitään? Oliks se vaan toi, mitä se ilmoitti, vai näinkö mä jotain? Ehkä se oli vaan tää. Eli järjestyksellä ei selvästikään ollut mitään merkitystä. Vittu, kun täällä on ahdasta! Perse! Ehkä mun kannattaa sittenkin healata itteni kumminkin tuonne. Saa nähdä, että päästäänkö tässä jaksossa yhtään pidemmälle. Vai meneekö tää vaan tähän
perseilyyn. Todennäköisesti menee perseilyyn. Tosiaan palatakseni vielä siihen, mikä pistooli mä toivoisin tähän peliin, tai niinku sille, että tässähän oli 19-leven tosiaan se Silver Mallissa, mitä mä haluaisin, mutta siis riippuen päivästä, jos multa kysyy, niin se voisi olla tyyliin C96 tai P08 Lugeri tai mikä tämä on, Browning High Poveri tai joku tällainen. Hei, hei, hei! Ei saa, Tana. Saa ripuloida. Mä varmaan torjuisin, jos mä ehtisin. Vittu saatana, kun sä oot tommonen. Puolta tuntia mä en halua tehdä mitään muuta kuin lopettaa olla pelaamatta tätä peliä seuraavan 3 kuukautta ja sitten tullut takaisin. Minkäköhän takia mä lopetin? En harmainta aavistustakaan. Oikeesti kuinka vitus mä voin olla näin paska tässä pelissä? Miks vitus sen huoneen pitää olla niin säätänän pieni? Miks vitus tän pistoolin pitää olla niin tehoton? Miksi mulla voi olla vaan koltti? Ja miksi noiden kyrpien pitää olla 3 metriä pitkä? Tänä. Just. That was easy. Ai ai, eikö se... Mitä sun rinnas oli, että mä olisin voinut yhdessä vaiheessa poimia, vai oliko se vai jotain, oliko se tää? Hama. Onneksi vihreällä vaihteeksi. Tonne se ei ole. Jame! Tästä mä en tykkää. Okei, se ei oo jumpscare. Vielä! Pisälkää sanonko, että faija löys mut. Oikeesti, tää on voimakkaamman näköinen kuin tämä.
Mikä toi yksi huone tuolla on? Se ei ole nimeä, mutta sieltä mennään... The fuck was that? Älkää sanoko, että se on Jack. Kertakäyttö lockpikki. Nice! Vittu siellä kolisee! Mitä vittua täällä tapahtuu? Jack, lopeta runkkaaminen, saatana, loppu. Please, no butt rape. Please. Mikä vittu se oli? Ja miksi se loppu kesken se ääni? Oikeesti, mitä vittua? Oh hell no! Mene vittuun siitä! Toit mut sit tänne. Onks sä nyt tyytyväänä? Muuten just tajusin, että ase on Glock 17 ja mulla on 10 panosta lippaas. Se ei oo mahdotonta, mutta... Holy mother of ass! Mä en oikeesti ole säikehtänyt tota oikein kovin kovaa. Mä tiedän, että te ette usko mua, mutta siis mä vannon. Se oli enemmänkin se, että mä yllätyin, että se oli just tosa. Okei, mitä mun pitää tehdä täällä? Muuta kuin tappaa! Oh fucking assholes! Tulkaa sit kans peräs. Ettekä putoo mistään katosta niskahan, saatana. Ahdistan itseni nurkkaan, koska tämä on kauhupeli. Kuole nyt, saatana! Ai. Häylikkö olis viitun kivaa tässä vaiheessa. Oh, for fuck's sake! Holy fuck.
Niin siis... Aukeen nyt perkele! Ah, toi se poliisi. Eikö se ookki? On. Jaahas! I was gonna be your father. Now she says he will be her father. No. Who's he? Find him! And I will make him suffer. Come on, Jack. Are you my friend? Will help me. Who's your friend? Vai muuttiko se... Onko se infektoinut tonkin jotenkin? Mä en halua olla täällä. En näillä patruunamäärillä edes. Uskoisitteko? On se nyt hyvä, että lahjoitte mulle niitä haulikonpateja, kun ei oo haulikkoa. Toi näyttää tutulta. Mä oon ollut tossa huoneessa. Ja mä silloin jo... I hit something nice here. Try and find it if you can. Oh, come on! Ei. Nope. Häh? Miks mä en nähnyt tota viimeks? En oo tutkinut. Jos sieltä putoo taas joku vitun molde tai mitä nää on, niin niskaan jumalauta mä rage quittaa. No, ehkä en ihan... Aijaa, täällä pääsee syvemmä! Ei. You know what? Mä menen tallentaa. Mä en... Ei tänään. Ei tänään. Mä en vaan... Ei. Ei tänään. Ei pysty. Nyt ei pysty. Likaa pokasta. Mä en tiedä, miksi tää pelikerta otti enemmän mun niin kun, psykille kuin tähän asti, mut siis ei voi. Mut joo, mä pelaan tästä eteenpäin todennäköisesti, jos mä ehdin ja pystyn, niin huomenna, mutta siihen asti... Sayonara.